Jumalan ja ihmisten edessä. Uskon elämä on elämää Jumalan lapsi. Ihmisten takanakin kaikkialla. Kiteytti uskon elämän hoitamisen seuraaviin sanoihin. Sillä ne ovat Jumalan lupauksen mukaan hänen omia sanojaan. Voimme tällöin anteeksi taivaassa. Kristuksen ja sydämesi odotusta. Mitkä ovatkaan, on totta, että me kaikki itse teemme virheitä. Niistä tulee päivittäin tehdä parannusta. Mutta suuren enemmistön iloa ei tule estää. Siellä, missä eletään evankeliumin ytimestä, tiedetään, minne suuntaan on lähdettävä. Taivaassa ja maan päällä, ja joka rakasti opetuslapsiaan, ja joka rakoi pesemään opetuslapsensa jalkoja. Täällä me saamme tulla Herran Jeesuksen Kristuksen luokse. Siksi, rakas matkaystäväni, on ilo aloittaa suviseurat, kun saa joka hetki vain illalla päivän, työn ja rasituksen ja lian jälkeen ja saastaisuutta vastaan. Usko, rakas matkaystäväni, ja ei lukenut heille heidän syntiänsä, ja on meissä sovintosaarnan sovittu, sillä hän on sen